Muna. Hyvä yleisö, munamies! Hei, hei. Olis kaikki hyvin, sä näytät olevan ihan tolaltas. Ei, munilla on ryppyjä. Miten jos sulla on jotain sydänsurja, sä voit kyllä kertoa mulle, mä kuuntelen. No kaikki alkoi siitä, kun joku urpo laittoi minun väärää kennoon. Sitten minä suutuin ja purin ärtymykseni minun tyttöystäväni Muna Liisoon. Mikä sun tyttöystävän nimi oli? Muna Liiso. Hän suuttui minulle ja sanoi, että minä en halua olla sinun kanssa sinä missään tekemisessä, munamies. Ja lähti pois aivan täysin tuntemattoman munan kanssa. Voi ei, no. Me ollaan kaikki joskus oltu tollasessa tilanteessa. Minä voisin käyttää hyväkseni tätä suoraa lähetystä ja laulaa hänelle anteeksi pyyntöä serenaadin, jos se on vain käy. Totta kai, munamies, olkaa hyvä. Kiitos! Hello, it's me. I was wondering if after all this years you'd like to meet. To go over everything. They say that time's supposed to heal you, but I ain't done much healing. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were young. Loppuhyvin kaikki ryhmys Kennostoliiton puolella, rakkaat ystävät, munamies ja munanainen. Nyt mennään ihan pienelle katkolle ja nähdään ihan kohtaa lisää sketsihaamoja ja kaikkea kivaa luvassa. Moi moi! Noni, hopi hopi, katsomoon! Ei siinä ollut koko jakso, mene katsomoon katsomaan loput.